Ihanaa! Ihanaa! Tämä on ihanaa! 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 Ha ha ha! Ihanaa! Ha ha ha! Ai ihanaa! Ai la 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 la! La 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 la! La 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 la! Ra la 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 la! Mikä täällä hyökkäs mun kimppuuseen? Lähti hyvää uutta vuotta! Oikein hyvää uutta vuotta, kuulkaas kaikille. Siellä meni tähtenlento melkein ihan samaan aikaan. Minä toivon paljon, paljon pieniä, mukavia. Ihanaa! Sinne se lähti. Raketti pyllyyn. Hyvää uutta vuotta!